Moi kaikki, tänään Äijö-8 julkaisi videon nimeltä 1. tammikuuta 2025, ja vaikkei siinä videon nimessä sanottu, niin se oli pelottavin video koskaan vain äänien perusteella. Video alkaa mustalla kuvalla. Kunnes musiikki alkaa ja äänet tulee. Varautukaa katsojat, koska pian tulee sitä oikeaa pelkoa, vaikka vuosi onkin pian loppu. Ruskea ruutu jatkuu ja ollaan POV-ukossa koko videon ajan lopun perusteella. Muutama sekunti myöhemmin maahan tulee pelottavan näköinen olento, jonka nimeän pedoksi. Vaikka emme näe pedon toista puolta, voin vain kuvitella, mitä siellä on. Naamasta tulee mieleen Momo, älkää huoliko, en näytä sitä kuvaa. Samalla kun peto on ruudulla, kuuluu taustalta psykopaattisia ääniä ja speech musiikkia. Alussa myöskin sanottiin, miksi ei YouTube voi maksaa mulle. Yritin etsiä sitä kohtaa, mutta se oli aika hiljaisena. Voitte kyllä itse etsiä ja kertoa, kuulitteko. Peto katsoo meitä kauan ja lopulta kuulemme panoksen äänen. Keltainen joku juttu on tuossa ja näemme pian, miltä se näyttää kokonaan. Ensin näemme meavan mustan ukon ase kädessä. Sitten normaalin ukon, kunnes uusi keltainen juttu tulee ja sanoo liittoudutaan, johon POV-ukko pistää kätensä hänen kouraan. Siinä se analyysi ja pistä tykkäystä, jos haluat lisää näitä, ja tilaa kanava.